No niin, pientä videopätkää siitä, että miten tuommoinen Maxeku Mini voidaan kytkeä tuommoisen Volkkari 1.9 TDI ekuun tai moottoriin kiinni. Tässä tapauksessa tuommoiseen compact diesel pulling traktoriin ja katsotaan mitä tietoja sieltä saadaan. Eli Maxeku Mini, tämmöinen koekytkentä, tosi nopea kytkentä, jolla se on laitettu vaan ekulta varastettu plus 12 volttia ja maa, sitten kannisignaalit, CAN L ja CAN H, sitten on digital inputtiin kytketty pinni, jossa on turbon ohjaus, eli N75 signaali menee tässä tapauksessa VNT-turbon servolle, ja sitten analog inputtiin ja sensor groundin väliin on laitettu sitten ulkoinen seosmittari, jolla saadaan sitten seokset näkyviin ja katsotaanhan minkä tyyppistä logia tuolta Maxekun puolelta alkaa tämmöisellä setupilla traktorista löytyy. Ja tuolta M-tune auki ja tässä on yhden kiihdytyksen logidataa sitten ja otettu näkyville näitä arvoja, mitä sieltä saadaan. Ja tuolta jos vasemmalta yläkulmasta katsotaan, niin sieltä löytyy se seosmittari, AFR-tieto, sitten PWM input duty on se turbon asentotunnista tai niin kuin servo-ohjaustieto. Sitten CAN-väylästä löytyvät tiedot, eli kierrosluku, veden lämpö, kaasupoljin ja ahtolämpö. Ja näitä tietoja tässä ihmettelin sitten logista. Ja jos aloitetaan vaikka sieltä helpoimmasta, eli kierrosluvussa, vedon aluksi kierrokset nostetaan ennen kytkimen nostoa, niin tuonne noin 5 tonnia aletaan kytkimellä sitten nostattaa, eli aluksi kierrokset on se 5 tonnia, sitten kun kytkin nostetaan ylös, niin ne hetkeksi laskee, alimmillaan kierrokset käy jossain 4100 ja parhaimmillaan vedon aikana noin 5 tonnissa, jos ihan lopun pidon irtoamista ei lasketa silloin. Silloin kierrokset käy melkein 6 tonnissa. Sitten jos katsotaan kaasupolinta, eli kaasua aletaan niin kuin lisäämään sitä mukaan, kun kytkintä nostetaan. Ja tässä on ideana se, että noin 75-80% kaasuasennolla tulee sitten täyssyöttö. Katsotaan sitten vaikka seostietoa, tuosta nähdäänkin sitten siellä noin 7,5 kohdalla seokset on siellä missä pitää, eli seoksilla pyöritään tässä nyt 15 ja 14,5 väliä suurin piirtein tuossa vedon aikana, joka on se seos, jolla tulee dieselistä paras hyöty. Toki voidaan laihalla saada vielä vähän enemmän, mutta 1.9 TDIssä ei taho ilma riittää. Ilma riittää, että voitaisiin ajaa kunnolla laihalla, etenkin kun joudutaan vain yhtä ahdinta käyttämään. Turbo-ohjaustieto, sitä säädetään tuossa aluksi. Aluksi siivikko on aika kiinni ja sitten sitä aletaan lisäämään sitä siivikon aukioloa ja sitten lopussa se on tuolla aika auki. Ja sitten vähän lämpötilatietoja, jos katsotaan, niin tuommoinen vedenlämmöt oli vajaa 70 ennen tätä ekaa vetoa ja vedon aikana ne ei montaa astetta kerkeä nousta, mutta sitten se kerää sitä moottorista sitä lämpöä tuonne veteen vedon jälkeen.
Ja toki jäähyttää sitä sitten pois. Ja ahtolämmöt, joka oli tässä nyt tapauksessa aika yllätys, eli ahtolämmöt oli aluksi tuossa sanotaan vedon aktiivivaiheen alussa noin 50 astetta ja nousee tuonne yli 80 asteeseen sitten vedon aikana. Monia kymmeniä asteita nousee tuon vedon aikana tuo ahtolämpö. Välijäähytys on hieman puutteellinen. Siinä karkeasti näin yksinkertaisella kytkennällä, mitä sieltä nähdään ekusta ja sinne voidaan lisätä nyt hyvin paljon sitten eri antureita. Tarkoitus on varastaa sieltä ekulta ahtopainetieto ja sitten ulkoisena anturina lisätä pakopaine, ehkä pakolämpöanturi. Ja sitten voi esimerkiksi digital inputtiin voi ottaa turbon kierrosluvun ja tämän tyyppisiä juttuja sieltä löytyy. Ja kanvelän kautta toki voi laajentaa sitten niitä inputteja sitten tarkemmin. Se oli tämmöistä pientä alkupalastelua tuosta Maxecuminin mahdollisuuksista. Voitaisiin katsoa jossain vaiheessa, jos katsottaisiin minkälaisia näyttöratkaisuja siihen esimerkiksi saadaan aikaiseksi, joko piuhalla tai Bluetoothin kautta.